vaikka tuo lännestä itään kohti satamaa. Tämähän on yksi Kuopion hienoimmista kaduista. Osa on muutettu kävelykaduksi. Niin aina kuvaamisen arvoinen. Ole hyvä. Ilma on viilennyt. Jaha, täällä on tuokajuhlat. Lääketieteen opiskelijoille. Terassit on vielä tässä, mutta ei siellä tunkua. Ja on tuossa jossakin porukka. Opiskelija-aktiviteetteja vähän enemmänkin. Kuopiohan on vilkas opiskelukaupunki. Niin, kävelykatu, mutta kyllähän täällä autot tukkii tätä kulkua aika paljon.
on meteli. Tultiin satamaan. Nyt ehkä kannattaa ruveta jarruttelemaan.